Hei, olet aloittamassa Voimavaunun Green Care Creativity audioharjoituksen. Voit nyt lopettaa säntäilyn, kiireen sekä rupattelun ja hiljentyä muutamaksi minuutiksi tähän ympäristöön. Tarkistathan vielä, ettei puhelimesi hälytä kesken kuuntelun. Ota siis juuri nyt hyvä paikka, rauhallinen asento ja varmista, että kuulet lukijan äänen. Sitten voit vain olla, kuunnella ja katsoa, minne mielikuvitusmatka sinut tänään johdattaa. Tervetuloa! Uusi metsä. Tervetuloa metsään. Siirry vähän syrjään polulta ja sulje silmäsi hetkeksi. Kuvittele, että olet ensimmäistä kertaa tässä metsässä. Avaa silmäsi lempeästi ja katso ympärillesi, kuin näkisit kaiken ensimmäistä kertaa. Katso rauhallisesti ylös, alas, sivuille ja taakse. Voit kävellä katsellen myös hieman toiseen kohtaan. Kiinnitä huomio yksityiskohtiin, joihin et ehkä normaalisti katso. Mitä näet? Siirrä huomiosi ääniin. Mitä kuulet? Mitkä äänet tulevat kaukaa? Entä läheltä? Kuuluuko joku ääni hyvin hiljaa? Entä häiritsevästi? Onko jossain ääni, joka rauhoittaa? Kuuletko mitään kiinnostavaa, joka herättää uteliaisuutesi? Siirrä huomio tuoksuihin ja hajuihin. Mitä haistat ympärilläsi? Ovatko tuoksut uusia vai muistuttavatko ne jostain? Hidasta liikettäsi ja keskity siihen. Nosta jokainen askel tietoisesti ja laske se hitaasti alas. Tunnustele, miltä maa tuntuu jalan alla. Miten keho asettuu jalan päälle. Mikä saa askeleen kulkemaan eteenpäin? Kävele muutama askel tunnistaen kehosi liikkeitä. Siirrä huomio hengitykseen. Anna hengityksen kulkea omaa tahtiaan. Vedä sisään ympäröivän metsän ilmaa. Puhalla ulos. Tarkkaile, millä tempolla hengität. Mihin kohtiin kehossa hengitys kulkee helposti? Missä kohdin tuntuu ehkä kireyttä?
Aistin lopuksi koko keho. Mihin kohtaan huomio kiinnittyy erityisesti? Tunnetko omat rajasi vai sulaudutko metsään? Onko sinun helppo olla tässä? Missä olet? Missä ajatuksesi ovat? Tervetuloa metsään, sellaisena kuin sen nyt näet. Tämän päivän matka päättyi tähän. Lukijana sinulla oli Eila. Tervetuloa uudestaan.